Nettikon myyntilasku on yksinkertainen laskutussovellus, jolla laskut voidaan lähettää esimerkiksi verkkolaskuina. Se sisältää 3 osiota: laskun syöttö, laskujen selaus ja tulostus sekä perustietojen ylläpito. Uuden laskun syöttäminen voidaan aloittaa valitsemalla valikosta laskun syöttö. Ensiksi laskulle valitaan asiakas. Asiakkaan voi joko valita valikosta tai hakea kirjoittamalla asiakkaan nimen. Kun asiakas on valittu, aukeaa alle asiakkaan tiedot. Näitä pääsee muokkaamaan ylhäällä olevasta Muokkaa -painikkeesta. Seuraavaksi syötetään laskun tiedot. Aluksi valitaan, onko kyse veloituslaskusta vai hyvityslaskusta. Tämän jälkeen laskulle voidaan syöttää viitteet, tilauspäivä, toimituspäivä sekä valita maksuehto. Lisätiedot valikossa voidaan valita vielä lisää tietoja, esimerkiksi myyjä, alennusprosentti ja eräpäivä, mikäli sitä halutaan muuttaa. Lisäksi laskun kustannuspaikkaa ja laskentakohteita voidaan muokata. Laskut lähtevät lähtökohtaisesti verkkolaskuina, mutta mikäli lasku halutaan poikkeuksellisesti tulostaa paperille, valitaan täältä lasku poikkeuksellisesti omalle tulostimelle, jolloin se saadaan tulostettua paperiversiona. Kun nämä tiedot on syötetty, syötetään itse laskurivit. Laskurivin syöttäminen alkaa valitsemalla tuotevalikosta. Tuote voidaan joko valita tai se voidaan hakea kirjoittamalla. Tämän jälkeen syötetään toimitettujen tuotteiden määrä. Ohjelma hakee automaattisesti tuotteen hinnan, mutta sitäkin pääsee tarvittaessa muokkaamaan. Alla näkyy laskun tiedot. Myös tuoteriveillä pääsee muokkaamaan laskentakohteita sekä muita lisätietoja. Kun halutaan syöttää uusi laskurivi, painetaan lisää. Tällöin taas valitaan tuotteet, määrä sekä muut mahdolliset tiedot. Kun laskurivit on syötetty, voidaan painaa valmis. Laskurivit näkyvät tämän jälkeen näytöllä. Laskurivien paikkaa voidaan muuttaa laskulle, mikäli halutaan. Ne voidaan kopioida uudeksi riviksi. Rivi voidaan poistaa. Ja riviä voidaan tietysti muokata. Tämän jälkeen valitaan, tallennetaanko lasku keskeneräisenä vai laskutus valmiina. Kun lasku on tallennettu, pääsee sille syöttämään liitteitä. Liitteitä syötettäessä voidaan valita joko aiemmin valittuja liitteitä. Jos meillä on esimerkiksi asiakaskohtaisia liitteitä, voidaan ne valita tästä valikosta, tai sitten hakea kokonaan uusi liite tietokoneelta. Liitteen valinnan jälkeen laskua voidaan esikatsella.
Lasku voidaan kopioida uuden laskun pohjaksi. Se voidaan poistaa kokonaisuudessaan tai tulostaa. Myös voidaan aloittaa kokonaan uuden laskun syöttäminen. Ja mikäli tätä laskutusvalmista laskua halutaan vielä muokata, onnistuu sekin. Kun laskut on syötetty ja ne ovat laskutusvalmiita, voidaan ne lähettää eteenpäin laskujen selaus- ja tulostusvälilehdellä. Kaikki laskutusvalmiit laskut löytyvät laskutettavat välilehdeltä. Ohjelma erittelee vielä erikseen verkkolaskut sekä paperilaskuina tulostettavat laskut. Laskuja voidaan lähettää yksi tai useampi kerralla ja lähetys alkaa valitsemalla lasku. Kun lähetettävät laskut on valittu, voidaan niitä vielä esikatsella. Tai ne voidaan lähettää. Laskuille on mahdollista kirjoittaa vielä viesti. Laskun arvopäivä voidaan valita, josta ohjelma siis laskee myös eräpäivän. Laskun numerosarja valitaan. Sekä sitten yrityksen pankkitilit, joille maksu halutaan suoritettavan. Ja tässähän voi olla sitten tarpeen tullen myös useampia pankkitilejä. Lisäksi, mikäli laskulle halutaan viivakoodi, voidaan myös se valita tässä yhteydessä. Kun kaikki tiedot on syötetty, tulosta painikkeella lähtevät verkkolaskut maailmalle. Mikäli laskun syöttäminen on jäänyt kesken, voidaan sen tekemistä jatkaa keskeneräiset välilehdeltä. Lasku voidaan avata painamalla suurennuslasi-painiketta ja sen muokkaaminen voidaan aloittaa painamalla muokkaa. Kun lasku on tehty valmiiksi, voidaan tilaksi muuttaa laskutusvalmis, jolloin lasku siirtyy laskutettavat välilehdelle. Myös täällä laskuja on tarvittaessa mahdollisuus vielä muokata. Kaikkia laskuja pääsee selaamaan selausvälilehdeltä. Selaaminen aloitetaan suorittamalla uusi haku, jossa valitaan, haetaanko laskut tilauskannasta vai historiakannasta, ja on toki mahdollista hakea myös molemmat kannat kerralla. Lisäksi täältä löytyy useita hakutekijöitä, joilla hakua voidaan rajata. Kun hakutekijät on valittu, voidaan suorittaa haku, jolloin näkyviin tulevat kaikki laskut sekä niiden tilat. Hakutuloksia on mahdollista myös suodattaa sekä ryhmitellä. Tässä hakutulokset on ryhmitelty asiakkaittain. Myös sarakkeita voidaan muokata haluamalla tavalla.
Mikäli lasku halutaan kopioida uuden laskun pohjaksi, avataan lasku suurennuslasipainikkeesta ja valitaan Kopioi. Tällöin voidaan valita, kopioidaanko lasku veloituslaskuksi vai hyvityslaskuksi. Lisäksi tässä voidaan valita asiakas sekä päivämäärät. Tämän jälkeen voidaan siirtyä uudelle laskulle, johon siis saadaan suoraan vanhan laskun tiedot. Jo kertaalleen tulostetut laskut on mahdollista tulostaa uudelleen uusintatulostusvälilehdeltä. Täällä lasku voidaan tulostaa uudelleen esimerkiksi tilanteessa, jossa verkkolaskun lähetys on epäonnistunut. Laskutuksen ylläpitotietoja voidaan muokata perustiedot valikossa. Täällä päästään muokkaamaan esimerkiksi asiakastietoja tai tuotetietoja. Kun valitaan asiakkaat, tulevat näkyviin kaikki asiakkaat. Asiakkaan tietoja voidaan muokata tai voidaan lisätä kokonaan uusi asiakas. Asiakkaan lisäyksessä on hyvä käyttää pohjana malliasiakasta, josta tulevat tarpeelliset perustiedot. Kun tiedot on syötetty, voidaan asiakas tallentaa. Asiakkaita voidaan myös hakea, suodattaa ja ryhmitellä erilaisilla tekijöillä. Lisäksi sarakkeita pääsee säätämään. Myös kaikkien asiakastietojen vieminen esimerkiksi Excelin CSV-tiedostona onnistuu oikeasta yläkulmasta. Tuotteet valikossa päästään muokkaamaan tuotetietoja sekä tarvittaessa lisäämään uusia tuotteita. Toiminnallisuudet ovat hyvin samanlaiset kuin asiakastietojen kohdalla. Ja myös tuotteiden lisäyksessä voidaan käyttää apuna mallituotteita, jolloin kaikkia tietoja ei tarvitse syöttää alusta alkaen. Tuotteen poistaminen tapahtuu roskakoripainikkeesta. Nettikon myyntilaskun avulla laskut syntyvät näppärästi ja lähtevät nopeasti maailmalle. Se toimii kaikilla laitteilla, joten pääset laskuttamaan missä tahansa, milloin tahansa.